Nyt oli sitten sun rise. Eli tällaista riihesuhlaa niinku maistelua. Maistetaan vähän minkälaista on ja näin. Täytyy sanota yhden valastani. Se on aika tollanen iso. Ainakin jos tietyn niinku laiset niinku tätä syö, mutta sanoisin, että mulla tää voisi olla aika sopiva sellainen koko. Koko on vasta, niin kuin mulla on tietynlaisille, he voi olla liian iso, mutta mulle he on sopiva. Sitten vaan maistetaan. Erittäin niin kuin sellainen niin kuin oikein tällainen niin kuin maukas niin kuin ehdottomasti heillä niinku perus niinku ehdottomasti niinku heillä on suhlaherkun makuinen, elikkä 5/5. Suosittelen oikein heillä on suhlainen herkun maku ja näin. Voin suositella ehdottomasti, jos tykkää suhlaasta. 5/5.